Mennään tästä näin sitten taas sinne pysäkille. Tuolla tehdäänkin jotain töitä. Tarvii varmaan kiertää ja näin. Tuolla vai tehdään työtä, niin mennään täältä kautta. Täällä on aika tällainen hiostava ilma, että tällä hetkellä odotetaan bussiin. Pitäisi tulla noin 5 minuutin päästä, eli kun lähdetään kävelemään tuon pysäkille. Se on ihan tuossa lähellä. Niin tuolla he pysäkki on. Tässä nyt mennään. Tuolla he mehiläinen näkyy. Tässä on vielä noin 10 minuuttia aikaa siihen näytteenottoon. Nyt ollaan täällä mehiläisen pihassa 5 minuuttia kun aika. Aika tarkkaa meni ja näin. Sitten tänne näin. Mitäs sitä nyt? Ottaa sitä hiukan niinku karkkihammasta kolottaa.